keskialueelta Luoto kiekon kanssa ja pääsee läpi. Siitä nyt on paikka ja Luoto täräyttää takakulmaan. Tulee siitä vaappujen, mutta tyylikkäästi laittaa kiekon verkkoon. Ja pelaa viivaan Mutinille. Mutin tyhjää, on toisella puolella, laukaus lähtee Lyytiseltä ja sinnehän se menee. Sinne räpsähtää. Siniviivan alta Lyytinen ampuu. Petsillähän oli tapana se, että nyt on paikka, siinä on Kalpan paikka. Otetaan tuo loistava ohjaus maalin edustalla. Ja katsotaanpa nyt. Pääsee IFK 2-1 ilman hyökkäyksen Dyyki kiekon kanssa. Pelaa Lundelille, Lundel takaisin Dyykille ja sitten nätisti sahataan. Ja IFK 4-1. Näin Kalpan vuoro tulee. Kantola kiekko pomppii ja siinä se on. Siinä se on se kavennusosuma.